No niin, morjesta vaan VHS Finlandista ja nythän meillä on tämmönen erikoisjakso, koska mulla on tämmönen hieno selfie-tikku kautta kameran jalka tähän kännykkään nyt sitten, niin mä voin niinku kuvata itteeni sillain paremmin, että mun ei tarvitse sillain kääntää, tiedätkö, tällä, että niinku, nyt on niinku tosi pro-tuotanto. Mä pystyn kattoon itteen, että miten tää kuva on rajattu tuolla pyörii tykillä mun kuva. Se on nyt väärin päin, mutta niin kun, kuitenkin antaa se vähän osviittaa, että minkälainen kuvan rajaus mulla on. Ja kuvan rajaus näyttää ihan hyvältä. Ja hei, älkää peläkkö, teidän ei tarvitse mua katsella koko ajan, koska tehän tulitte VHS-kasetteja katsomaan. Ja sikäli mikäli asia näin on, niin meillähän on teille taas kyllä niin kun hyvää ohjelmistoa. Elikkä käydään tätä mun megakasaa läpitte tuossa, mikä on tuolla. Mä otin tosta niinku keskeltä randomisti yhden paketin, joten siis mulla ei ole mitään keinoa tietää, että mitä tässä nyt oikeastaan on. Joten nyt kun mä avaan se tulee mullekin vähän niinku yllätyksenä. No niin, katsotaanpa sitten. Ai, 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 ai. Joo, Stone! Ui jumalauta, Stone! Ja siis mikä helvetin versio tää on jumalauta? Siis tää on ruottalainen versio, ruottalainen videotape centeri. Oi että kun on hieno kansi, tsekakkaa nyt. Siis ei tossa niinku huono kansi oo tossa suomi-versiossakaan. Haetaanpa se täältä, joka on lähdössä tänne matkaan sitten. Niin jos verrataan suomi-version kantta, niin onhan se nyt. En osaa sanoa kumpi on parempi. Heittäkää te kommenttia, että kumpi teidän mielestä on parempi. Niinku. Mun mielestä niin kun, siis kyllä tää nyt ainakin kun se on uniikkimpi verrattuna tähän, mitä on kerennyt jo katteleen, niin tää on uniikkimpi selvästi tää kasetin kansi. Videotape Center Stone. Ja täällä on vähän samanlainen VTC videotape. Onkohan tää on varmasti, luulisin, että tää on leikkaamaton versio, kuten tämäkin. Joten niin kun, mutta on hieno, tosi hieno kansi. Kyllä niin kun, mahtava setti. Wow. Stone, se on huippufilmi. Hei, no niin, Robert De Niro, yo, babe, elokuvassa Sudenpesä, eli tämähän on Scorseseen vähän niin kuin harjoitelma, niin kuin sitten, mikä tuli tunnetuksi tästä Scorsesen tyylissä, sitten viimeistään elokuvassa Mafia-veljet. Huippuleffa ei joskaan ei niin hyvä kuin Mafia-veljet tai Kasino, mutta niin kuin ehdottomasti, niin kuin jos ette ole katsoneet Sudenpesää, niin suosittelen kovin lämpimästi tätä. Niin kuin. Ja siinä on myös Harvey Keitelkin. Mitäs täällä lukee? Taksikuski ohjaaja Martin Scorsese ja Robin jälleen New Yorkin väkivaltaisen kadulla. Jälleen. No itse asiassa, eikö toi ole tehty ennen taksikuskia? No. Whatever, dude. Sitten hei, Junomedian settiä. Vamp. Joo, Grace Jones suoraan Bondi-ajoilta. Elikkä vuosi on 86. Niin kuin, ei kun View to a Kill Bond on vissiin 85 vuodelta, missä oli Grace Jones. Nähtiin Roger Mooren vastaparina ja Christopher Walken myös. Mutta niin kuin Vamp, tätä mä en ole ikinä nähnyt. Tämähän on siis julkaistu myös Blu-raylakin, on oikein tuolla Englannissa julkaistu, että niin kuin, tämä on jotenkin semmoinen kasarifilmi, mikä on vaan mennyt mun off the radar. Ei mitään tietoa, minkälainen kela, mutta niin kuin, kyllähän se nyt, siis Junomedian kasetti ja vampyyrifilmi, niin hei, kuinka pahasti voi mennä pieleen sitten, en mä tiedä. Hei! Seuraavaksi San Quentin. Tämä näyttää suoraan pornoelokuvan kannalta, mikä ei tietenkään ole huono asia kyllä. Hänen tehtävänä on vartioida 3000 epätoivoista murhaajaa, siis tämä muija. Okei. No niin. Joo. Amerikan pahan. Joo. Jännittävältä näyttää. Woman of San Quentin. Joo. Semmonen SLT-videon kasetti. Cage Fury. Hetkone, mullahan oli tää jo. Miksihän tää on täällä hyllyssä? Vai oliko? Cage Fury. Mennäpä katsomaan, mitä löytyykö tämä täältä. Magnum-video hyllystä. Cage Fury. Nyt on vähän huono näkyvyys, mutta noin niin. Ei mulla taida sitä olla. Olihan se tossa. Onhan se tossa heti. No niin, se löytyy. Okei, eli tuplakappaleisiin se sitten. Okei. Sinne.
Ai saatana sitten vielä. Ilman housuja Tyrolissa. Noni. Joo, tää kovasti vaikuttaa tätä saksalaiselta, miksikä sinä sanotaan niitä seksikomedioita, niitä, niin siinä on se oma genre nimikin, mutta niin kuin, mä en muista mitään, mutta niin kuin, nahkahousu, seksifarssi. Oo, riemukas seksikomedia näyttää. Kyllä niin kuin todella hauskalta. Kaksi salaista agenttia jahtaamassa synteettistä polttoainetta takaa, joka käy läpi luonnon kauniin Tyrolin ja pienen kokonainen kylä sekoittuu seksikkäisen agenttiparodian. Uhuu. Joo, Harley-video siis saattaa olla harvinainen kasetti. En ole kyllä ikinä kuullut tosta enkä nähnyt, joten en osaa sanoa asiaa mitään. Sitten on yön kuuma syke. Joo, mä jätin tän ihan kansien takia tuohon hyllyyn, että tää näyttää kyllä niin kuin tosi hyvältä, if you know what I mean. Minkäs, katsotaan vähän lisätietoja, että no ohjaaja on täysin tuntematon, näyttelijät on täysin tuntematon. David Carradine, okei, no sehän siinä sitten on kyllä laadun tae. Joo, tää on näitä tämmösiä Basic Instinctin jälkimainingeissa tehtyjä 90-luvun tympeitä erottisia trillereitä varmaankin, joo. Mutta niin kuin kannet, kuten sanottu, niin on kyllä niin kuin semmoitteet, mitkä niin kuin on täydet kyllä. Sitten, joo, tässä oli tämmöinen Tre Frackla Filmer. Tämä on joku ruotsin kasetti, mutta tässä oli jotain tämmöisiä pornopiirrettyjä vai? Joo, ainakin näistä kuvista päätellen, niin on tässä tämmöistä vähän tuhmempaa piirrettyä tarjolla. Sen käveleviä kyrpiä ja mitä kaikkea, ihme tämmöisiä fantasiaolentoja nussimassa, joo. Joo, kyllä niinku, mitä tästä nyt sanois? Hyvin hämmentävää kamaa kyllä. Oh. Saa nähdä, tuunko ikinä katsomaan, siis toi olisi niinku parhaat, nauttis vähän jotain tämmösiä tajuntaa laajentavia aineita ja pistäisi pyörimään, mutta niinku katsotaan, saanko sen tehtyä sitten. Oho! Paul Newman! Paul fucking Newman, Cool Hand Luke. Hei, eikös tää ole jonkin sortin klassikkofilmi? Lannistumaton Luke. Oh. Tämä on joku vankilahomma. Mä en ole ikinä tätäkään nähnyt. Siis että kyllä sattukin hyvin. Meinaan nimittäin, mä oon näitä klassikoita nyt, niin kuin mä viime jaksossa puhuin Burt Reynoldsista, niin tämä on kanssa Paul Newman on semmoinen äijä, mikä on ollut monessa filmissä, mitä mä en ole välttämättä nähnyt. Niin siinä on 60-70-luvun filmejä, toimintakuvia, niin tämä menee kyllä ehdottomasti katseluun, ja minä tarkoitan sitä. Ja sitten seksiä taas, vähän seksiä. Laura Gemser, sehän on aina se niin kuin tuhmat mielessä seikkailee elokuvassa. Ja olisikohan tämä Joe D'Amaton elokuva, Kipusiskojen seksipalvelu. Joo, United-filmin julkaisu saattaa olla harvinainen kasetti. Kyllä, siinähän se on, tissit paljon heti. No, en mä näistä niinku, joo. Nämä on aina sitä samaa hyvää settiä, että pitäisi ottaa oikein joku semmoinen maratoni noista niin kuin Kipusiskojen seksiä ilman housuja Tyrolissa ja näistä, niin varmasti olisi kyllä niin kuin sillain, niin kuin saisi tarpeekseen sen noita tisse. Huho, tässäkin on taas Joyride, huviajelu. Joo, ei ole ikinä tämmöinenkään kasetti tullut vastaan. Mutta mikä siellä sitten taas näkyykään, niin siis taatusti hyvää kamaa kyllä. Joo, joku tämmönen teinisysteemi se näyttää olevan. Ja sitten hei, tosi klassikko, tämä onkin joskus nähnyt, Viidakon läskipää, Sex Channelin hieno julkaisu. Siellähän on, tässähän oli tämmöisiä tuhmia kohtauksia kyllä paljonkin, ja siis tämähän on kohtalaisen harvinainen kasetti, ei se nyt ainakaan kauhean usein näy. Eli tämähän on joku tämmönen saksalainen, ei kun ranskalainen tämmönen seksianimaatio sitten, että jotenkin, siis mulla on mielikuva, että mä oon tän kattonut jo. Alright, muutama vielä. Natsinuket, perkele, kun on hienoa, natsivilmi. Hetkinen, mulla taitaa ollakin tää, siis Hollywood homevideo, Beverly Hills homevideo julkaisulla toi natsinuket kyllä. Mutta tässä niin kuin takakansi on hyvin tämmöinen pelkistetty ja niin kuin yksinkertainen. Heitä käytettiin SS-upseerin viihdyttämisen, natsinuket. Joo, jos tää on se leffa, tää Bruno Mattei leffa, mitä mä mietin, niin kuin, siis tää on aivan crazyä kamaa. Niin kuin, siis se, että, siis kuinka niin kuin,
Tommosia ei se on joskus tehty, niin kuin se pistää ihmetyttää, niin kuin, että siis se saa haukkomaan henkeä. Siis niin kuin pelkästään se alkukohtaus, missä näitä koulutetaan, näitä naisia, ja siinä liittyy myös Dobermanni tähän koulutushommaan, niin sekin on jo niin kuin todella niin kuin erittäin absurdia. Mennään eteenpäin. Kuolettava lasti. Oho. Lentokone räjähtää heti kannessa. Ei suositella 15-vuotiaille lapsille. Okei. Entäs 15-vuotiaille aikuisille sitten? Joo. Tää on niinku romaania lukis tää takakansi. Mutta siis, jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin se kuolettava lasti on jotain hämähäkkejä sitten. Siis, hey, don't get me wrong, mä en oo tätä kattonut, mutta niinku jotenkin mulla on semmoinen mielikuva, että tää on Tarantulas, Deadly Carco on tän leffan nimi. Joo. Mutta tämä Suomen Video Club House, sehän on niinku aika marginaalinen julkaisu, että niillä ei kovin montaa kasettia aikanaan niin julkaistu. Hei, wait a minute, Pat Shingle, eikö se ole Pat Hingle? No, okei, okay, se on kasetin tekijä ei ja sitten vähän säveltänyt omaansa. No joo, sitten varmaan kaikille tuttu leffa Kanuuna kuula ralli. Siinähän on kova näyttelijäkaarti sitten aina hetkinen. Mitä? Eikö tässä olekaan Burt Reynolds? Tää on joku ihan eri filmi. Cannonball Fever, The Speed Zone. Onkohan tästä joku niinku kanunakuularallikopio? Miksi ne sitten lukee niinku toi kanunakuularalli? En mä tiedä, mutta John Candy näyttää sinne olevan. Jonkin sortin komediapläjäys se sitten on taatusti. Sitten sekoilua estraadilla. Seksikomedialla mennään. Olipas tässä laatikossa muuten paljon seksivilmejä. No, ei se väärin ole. Näitähän tykkäätte katsoa. Ja minä myös. Joo. Niin tää on tää joku ihme, tämmönen brittiläinen sarja, Confessions of Aina Jotain. Sinä on tää aina tää sama idiootin näköinen äijä on pääosissa. Tää on mulle täysin niin kun tuntematon leffasarja, että niin kun, tietääkö joku siitä mitään. Ja sit nää on tämmösiä vittu koteloita, mitä on tämmöstä ihan paskaa, mikä niinku murenee itsestään, niinku, ne vituttaa saata. Tääkin on ihan säröillä, niin ajan kysymys vaan, koska se niinku varisee vaan lattialla paskat saata. Pitää vaihtaa kyllä toi kansi helvettiin sitten uudemmasta. Joo. Hei, Summertime Killer. Tää mulla olikin jo. Se oli väärä kasetti. Heitetään toi syrjä. Aika pommi! Se on kyllä aika pommi. Joo. Viimeisenä tämä Morgan Fairchildin filmi. Joo. Oi, siinä Lando Carlissiankin on siinä sitten. Joo, tästä en tiedä mitään, Time Bomb. Mutta vuosi on 83 ja siis siinä on automaattiaseita ja Lando Carlissian, niin kyllähän se hyvältä vaikuttaa sitten. Joo, mutta hei, tämmöiset aarteet oli tällä kertaa ja jatketaan näillä eteenpäin, että tossahan on kyllä matskua piisaa ja voin kyllä vakuuttaa, että postissa on pari pakettia taas tulossa. Että niin kun, ei tää ihan hetkeen lopu sitten.